Moikka! Tänään mä teen sellaisen videon, missä mä testaan tämmöstä kaupan slimeä. Ja mä ostin tän tänään Loimaan Sitteristä ja tää maksoi siellä 3,95. Ja mä testasin tätä jo äsken, mutta mä testaan nyt teidän kanssa tätä uudelleen ja mennään vaan videoon. Ja täällä on tämmönen ärsyttävä kärpänen. Ja tää on todella tämmönen jiggly, niin kuin yleensä kaupan nää slimet onkin. Ja mulla on pienempänä ollut tämmönen samanlainen. Tai no ei samanlainen, mutta tämmönen jiggly slime. Ja nyt koetetaan, että miten tästä kuuluu nää äänet tai miten tää venyy. Mä koitan sitten, ja mä tiedän Leena Oliviasta, se Leena on tehnyt tämän saman videon. Ja sama slime, mutta pinkkinä mä halusin tän vihreänä, koska tää on hieno värinen. Ja nyt koitetaan kuuluuko tästä slimeassa nämä äänet. Tai miksi ei kuulu kyllä samat. Wow! Siis tästä kuuluu ihan sairaan hyvin, kuunnelkaa. Tää ei oo kuitenkaan niin semmonen jiggly, mitä mä luulen. Tai luulin. Koska mulla on oikeesti pitkä aikaan ollut mitään kaupan slimeä. Ja nyt mä koitan kuinka tää venyy. Oh my god. Siis tää venyy ihan sairaan paljon. Ja tää on ihan sika hyvä. Tää venyy niinku tosi paljon. Tää on ihan niinku, tää on tosi hyvä. Nyt mä koitan kuuluuko tästä nää äänet, jos mä teen tälleen. Noniin. Siis tää on ihan sairaan hyvä. Kaikki on varmaan silleen, lopeta toi sairaan siko hyvä juttu. Ja mä oikeesti suosittelen tätä. Ja jos joku haluaa kertoa mulle, että mistä saa lisää näitä kaupan silmejä, niin mä voisin tehdä joskus toisen osan näitä tästä videosta. Ja mutta mä teen vielä kerran nää. Nyt katsotaan miten tässä kuuluu nää purkkiäänet. Mä teen tästä tämmösen pallon sille, että on vähän... Okei, no ei tässä oikein saa tehtyä. Oho, tästä on sairaan hyvä ääni. No niin, nyt tää riitti. Mutta tää video oli tässä. Painakaa peukut pystyyn, jos tykkäsitte videosta. Tilatkaa meidän kanava tuolta... Tilatkaa meidän kanava tuolta alhaalta. Ja joo, ei mulla ollut muuta. Moikka!